HPK-videojen maalivahtivalmentaja Juha Lehtola. Tänään matka vie Mikkeliin Jukureiden vieraaksi. Millainen matsi on odotettavissa tänään? No ensinnäkin kiva palata niin sanotusti Mikkeliin ja pelata Jukureita vastaan. Mitä tuossa nyt ollaan lähestytty tuota illan koitosta, niin kyllä meidän pitää olla se joukko, joka rytmittää sitä peliä. Vähän analysoitu noita toisia eriä, ja että siinä ainakin maalipaikoissa ollaan vähän jääty jälkeen, että mitä ratkaisuja siihen löydettäisiin, ja vaihtorytmiä ja hyökkäysalueella kiekossa pysymistä ja vaihtamista. Saataisiin tuoreita jalkoja sinne hyökkäyspäähän silloin, kun vastustajalla ei ole enää niin tuoreet jalat. Että mukava taas pelata. Tässä on taas hetki vierähtänyt, että ei ole pelattu. Miltä sun silmään on näyttänyt HPK-maalivahtien otteet tässä harjoituskaudella? Ihan mukiin menevästi, että ainahan sieltä ainakin meikäläinen niin tavallaan niin kuin kriittisellä silmällä sitä katsoo, että miten voisi paremmin pelata, mutta ihan hyvältä näyttää. Ja kumpi maalivahdeista on tänään maalissa? Larmi on maalissa tänään. Onko muita kokoonpanon muutoksia ilta? No pieniä kolhuja tuossa on, että Nikkilän Pete on vielä pois ja kainuulaisen Harri on pois, Seppälä tulee siihen kolmosen keskelle ja karjalaisen Miro on pois tänään, 6 pakkia, 13 hyökkääjää. Kiitos, tsemppiä peli. Kiitti.